No niin, hyvää iltaa Kanadasta ja se on uusi päivä ja uudet kujet ja uusi viikko myös. Suomihan nyt voitti sen kultamitalli. Jihaa, jipii. Oletteko torille mennyt jo? Mutta puhutaan pelistä kohta, niin käydään peliä läpi sun muuta, mutta niin joo. Täällä jatkuu tämä siirapin keittohomma. Eli rahaa meillä on 15 tonnia. Sitten voisi tämän niin tänne ottaa tämä. Pitäisikö jaksaa tuo kannabis ottaa pellosta pois? Ja kun aika iso urakka lähtee sitä repiimään, kun katsotaan kohta. Mutta niin se peli päättyi 4-3 ja mun veikkaus oli 3-2. Mä täällä on nämä siirapitkin, en mä rupea kannabista ottamaan, kun siirapit pitää vie kohta, kun aamu tulee. Mutta 4-3. 3-2 oli tosi lähellä mun veikkaa, mutta ei ihan riittänyt. Mutta Mannista mä veikkasin maalintekijäksi videon loppuun silloin summerkaan, niin se osuu sentään, teki se ratkaisumaali. Ja siltä osin niinku... Pari nyt peliä jäi välistä, kun olin sairaana, mutta... Kolme maalintekijää osui ja tulosveikkaukset kaikki meni väärin. Mutta, no, ihan tämmönen perus... Perusmeininki, mutta nyt sitten kun... Tässä odotellaan sitä aamua, niin... Nyt on mentävä kyllä sänkyy. Ehkä seivi sitten sänky aamu. Ja lähtee viemään nuo isot sirapit tuosta pois. Hirmu kasa alkaa olla vielä, saadaan tuossa aamullakin varmaan 1 tai 2. Ja ruokaa muuten pitää saada. Poutin on ihan tuolla... Ei se ole parkki kovin täynnä, mutta otetaan nyt naapari tuosta. Noi. Ja sitten nukkumaan. Aha. Just ollaan nukuttu. Mennäänpä sitten seuraavaan peliin. Tää pelistä on tosi paljon riittänyt niinku kuhinnaa. Varsinkin pelin aikana, mitä tuomiota tuli sinne. Oliko se nyt eka erää maali? Toi on just ihan väärässä. Kanalla teki sit toka erässä vissiin maali. Oli niinku kahteen erään se peli oli aika siistiä. Ja se oli niinku Kanada minusta oli ansaitusti johossa siinä kohtaa, mutta sitten Suomi rupesi saamaan paremmin juonesta kiinni, aika tasainen se oli se 2 ensimmäistä erää. Elikkä oli käytössä ihan niinku, olisi voinut kumpi vaan johtaa. Suomi oli tosi huono tässä alussa, mutta en siitä sen enempää. Eli 2 erää oli aika tasaista vääntöä. 3. erään lähettiin, niin itse luotiin, että Suomi voisi tasoittaa sen peliä vielä jatkoajalle. Sitten mitä se tapahtui, niin kyllä vähän meni niinku sekaisin se homma kyllä. Rupes saamaan Kanadalta jäähyjä, ei niissä mitään outoa, mutta... Siitä saa se korkeista maista, vai mistä se sai jää, kun Heiskanen niinku oman mailan löi naamaansa. Tai sen mailan nostettiin se omaa naamaa. Joka ei niinku missään niinku olosuhteessa pitäisi jäähy olla, mutta... Ja nyt Suomi sai... Tuomarin virheestä Suomi sai... Niinku ylivoimaisesti sen niinku se 5-3. Tässä nyt saadaan nämä 2 täytteen. Sitten mä nyt kuskaan nuo kaikki vaan pois. Oh-oh. No hyvä, tulee rahaa. Eli niinku 5-3 tuli se oli se 0,5 minuuttia. Se tavallaan tuli se eka virhe, kun se... No, tuomari on vaikea niinku nähdä kaikkea. En mä sitä niitä siitä syytä tietenkään. Ehkä tietenkin tilanne näyttää, kun se Heiskasen naama silleen kääntyy ja... Että osuma tuli, mutta mistä ne voi tuomarit sen nähdä sen sitten, oliko se... Kenen mailla se oli sitten. Paljon sehän selvä, että se oli niinku väärä tuomio se oli. Ja Suomi niinku sai hirmu hyödyn siitä. Sitten tuli se YV, 5-3, 0,5 minuuttia. Pääsi sitä pakkivettää laajan kautta. Maalin takkaista kimpos tuurilla granulille suoraan. Hän niin käytössä tuli tarjottimelle ilmainen maali siitä. Jota yleensä ei Suomella niin tuommoista tuuria ikinä ole. Ennen aina tuli semmoinen niin ruotsityyppinen tilanne. Tässä saadaan jäähy niin ilmaiseksi. Toinen siitä sitten. Meillä saadaan maali tulleen niin tarjottimelle. En jaksa uskoa, että se niinku eitti sieltä halleen rajan kautta. En jaksa uskoa siihen. Niinkin voi tehdä. On tänään sitä halleen vipaata sen rajan kautta, mutta
Veikka, että oli ihan täys vahinko se. Sitä pääsi vetämään maaliin. Tosi niin ilmaisesta paikasta, katso tyhjii. Sitten oli peli 1-1. Siinä kohtaa niin voi miettiä, että niin kuin, joo, Suomi sai niin kuin, tavallaan ilmaisen maalin, mutta mitä sitten, peli on semmoista. Että ei se Suomen vika ole se, että ne pääsee ylivoimalle ja saa tämmösen pomppumaali. Ja sitten niinku Kanadan mokki loukkaantui sinne, kun se luisu vahingossa siihen tolppaa. Ja niinku joutui venyttämään, tuli se yllättävä pomppu, niin se joutui venyttämään, niin se sit pamahti tolppaan, niin joku pamahti paikka paskaksi sitten. Ja sitä tolppaa luisu ei se olisi loukkaantunut ollenkaan sitä. Sitten sinne molari maaliin. Joo, käytännössä keltanokkeja ikinä pelannut, niin koska siinä tunneksi ainakaan ollut pelannut ikinä vielä yhtään niin minuuttia. En tiedä, missä Tuomosen maalivahti oli. Joka niin käytännössä pelasi niin alkulohko, kun Krieger oli loukkaantunut silloin. Mä en tiedä, missä se oli sitten. Oliko sekin sitten loukkaantunut? Että miksi oli se niin ylipäätään se oli se keltanukka sieltä varamaalivahtina. Mä en siihen ota kantaa, kun mä en tiedä enempää taustaa, mutta aika outoa. Eli Kanada kävi huolituudikossa ja molari loukkaantui. Mikä sen pompun takia, kun se luisu vaikutus siihen tolppaan, luisu, joutui menemään nopeasti, niin se osui siihen tolppaan ja se joku vääntyi sille. Siinä se peli on 1-1. Suomi sai tuuri avustuksen sai maali ja sitten molari loukkaantui siinä kohtaa niin varmaan kaikki tajusivat, niin Suomi tuli tekemään aika nopeasti toisen maali. Siis Suomelle jäädi jo 2 minuuttia ja menikin ylivoimaa vielä. Ne saa tehty sen 5-3 sen maali. Sitten se Granlund teki se hienon maali ranteella se 2-1 ja se oli tosi hieno maali. Oli ihan niin täysin niin kuin, se oli niin ansaittu maali. Ei siinä niinku mitään, se oli hyvä. Mutta se tuli se niinku se sekki oli tavallaan se jäähy, mikä oli se turha jäähy. Ilman sitä aikaisempaa jäähyä ei ollut sitä toista ylivoimaa ollutkaan enää. Sehän oli niinku Suomen alun perin ylivoimalla 5-4, niin tuli se yksi korkeammalla jäähy. Vaikka nyt Suomi olisi tehnytkin se 1-1 maali niinku 5-4 vastaan, niin sitten olisi jatkettu tasaviisikkoa, eikä uutta ylivoimaa olisi jatkunut enää. Tavallaan Suomi sai 2 maalia, jos olisi voinut pilkkoa, niin Suomi sai 2 maalia niin ilmaiseksi. Täysin niin tuomarivirheen takia. Mutta turha saa tuo niin valittaa, koska välillä näin kippaa. Mutta niin siinä kohtaa, kun Suomi johti 2-1, vaan toivottavasti että Kanada tulisi niinku tasoihin, toivoa oikeesti, että se peli ei ratkeisi siihen. Että vaikka missä jatkoajalla tulisi niinku sitten parempi veisi sen. Mitä niinku mä toivoin. Sitten se armeija teki sen 3-1. Aika lopussa. Sitten oli hieno kuti, niin siinä kohtaa sitten ajattelin, että joo. Nyt vaan pitäisi niinku kestää, että ei se Kanada enää voi sitä nousta mitenkään. Mutta sitten, että kuuluu, se on niinku kaikki rakastama selosta ja Mertarta meni sitten jinksaamaan koko paska. Mertarta rupeaa sanomaan niinku sitä näytyksestä, että Suomi voittaa kultaa ja kotikidos on murrettu. Ja sitten minuutin päästä peli on 3-3. Ei saavari, miettikää nyt. Kukaan selosta menee niinku tuolle niinku etukäteen heikuttamaan, ei kukaan. Muutenkin Mertaranta on niin viime vuosina ollut ihan kujalla. Tai on se aina ollut ihan kujalla, mutta eli kun saa niinku jos vähän kettii tai jääkiekosta ottaa, niin se on ihan niinku sitä voi päätä, että se on ihan huono selosta ja se ei niinku koko ajan tulee ihan kuin tyhmiä virheitä ja ei niinku tullut ymmärtämään pelistä niinku mitään. Se vaan niinku selostaa sillä tavalla, että me Suomen kanssa, joka ei niinku jääkiekosta ymmärrä niin paljon, niin se niinku pysyy niinku jännityksessä silleen hyvin. Ja se on sen niinku tunnelmaan hyvin semmoiselle kansalaisille, joka ei niinku ymmärrä jääkiekosta niinku sitten niinku loppupeleissä mitään niinku sitä sen niinku peruspelin ulkopuolella. Nyt katsotaan paljon tulee. 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 10. Siitä kevyt 2 000. Me en pakko ostaa uusi tynnyri melkein, koska tässä on vaan 4 ja sulla kotona on 1. Ihan pakko nyt tavallaan ostaa 1. Tomerta on tosissaan jinksassa ihan täysin ja selosti niinku peli kuin minun mielestä päin persettä kyllä koko peli. Vaikka nyt se onkin niinku legendaarinen selostaja ja minunkin lapsuudesta on se niinku ääni tuttu, ihan pienestä pitää on tuttu se ääni. Mutta niinku jos vähänkin ajattelee niinku, jos ottaa suomalaiset pois, niin se selostus on ihan kauheeta. Onko se ihan kauheeta kuraa? Hyvin se niinku luo sen tunnelman kyllä niinku silleen, se on niin vahvasti Suomen puolella. Niinku elää silleen tunteella mukana hyvin, mutta jos on miettii pelkkää selostusta, niin koko ajan nimet menee väärin ja niin semmonen perushyökkäys on ihan hirmu vaaran paikka aina silleen ja niin jos tulee pikku taklaus, niin on kauhee pommi sen mielessä se taklaus. Niinku liiottelee kaikki tilanteet niinku, vettää niinku läskiksi. Vaikka aina niinku pääsee vaikka laajasta niinku laukomaan, niin se on hirmu maalipaikka. Tästä molari ottaa kun perus semmosen reaktiotorjunnan, se on ihan kauhee torjunta sitten heti. Se niinku pikkujuttuja. Mä tosissaan aika hyvin nauroin, kun se rupee 3-1 pelissä niinku luettelemaan niinku jotenkin se on väärin, että viimeisin koti voittaa kun Neuvostoliitto, vaikka se on Ruotsi välissä voittanut. Senkin se veti läskiksi. Mutta tosissaan aika hyvin, hyvä taudut saako 3-1 ja äijä niinku juhli ja voittoa tyyli. Sitten onkin 3-3. Sitten onkin ihan kauhea tilanne taas Mertanan alle. Äijä ihan hiljaiseksi ja Suomi olevina ihan niinku kuseessa ja kaikkee. Kanada nyt toka maali oli kyseenalainen, joo. En ota enempää siihen kantaa, kun mä en on mitään hidastuksia nähnyt siitä. En nähnyt, että oliko maali pois paikalta. Se näytti, että se pomppasi niinku pois paikaltaan, mutta en osaa sanoa, kun ei sitä niinku mitään kuvakulmaa en ole nähnyt muuta kuin se yhden. En ole mitään niinku hidastuksia kahtunut enempää. Ja vaikka sieltä ajettiinkin, vaikka sieltä Heiskanin vaikka sieltä työnnettiinkin siihen tolppaan, niin mä nyt sitä oikeestaan voi niinku tää nyt ei voi haastaa sitä niinku tiedätte varmasti. Sieltä oli niinku rike joo. Mä olis tänne antaa jäähy, mutta sieltä tilanteessa meni se ohi se kohta. Sieltä niinku tavallaan jos haluaa niinku miettiä, niin se tuli vähän niinku korvausta siitä, että Kanada antoi Suomelle ekana se tavallaan 2 maalia etumatka, tai se niinku maali etumatka 2 maalia antoi sinne. Ja voi niinku tavallaan se virhe laskee, että se niinku tavallaan tasotti niitä puntteja nyt virheiden osalta. Siinä kohtaa sitten se sehän meni niinku videotarkistuksia meni, kun se, en mä tiedä mitä ne tarkisti ollenkaan, en tiedä yhtään. Meni ihan ohi siinä lähetyksessä kotilaan. Että haastoko Suomi se edes vai niinku mitä tapahtui, koska olevinaan Suomi haasto, mitä mä ymmärsin, mutta Suomessa ei ollut jäähyä kuitenkaan, koska se haasto meni pieleen. Koska jos valmentaja haastaa, se ei niinku se tuomio ei muutu, niin sitä pitäisi tulla sille haasteelle jäähy. Nyt peli viivyttämistä 2 minuuttia. Mutta ei sitä mitään jäähyä tullut. Että muutenkin tuomari sekoo siinä, että näette, että ei maalia. Sitten yhtäkkiä onkin maali. Oliko aika outoa touhua oli kyllä. Tälleen kun nyt miettii, niin Suomi saa tosi iso edun siitä. Eka virheestä, että se Kanada vähän niinku pääsi sokohtamisessa, että tavallaan tuomarit vähän niinku paikkas sössimällä myös sen tilanteen niinku. Että niinku tavallaan loppu tulemaan kahtoon, niin oli hyvä, että se meni pelin jatkoajalle. Niinkä ratkennut Suomen voittoon suoraan. Olisi ollut musta aika tympeä voittaa tuolla tavalla. 3-3 maali on sittenkin se hieno kuvio, suomalainen ei sitä yhtä äijää merkannut siinä. Oli ihan vappana se keskellä. Sitten jatkoaika, niin se oli tasaista vääntöä.
Sitten Suomi saa ylivoima. Siinäkin mä katsoin sitä jälkeenpäin, niin... En muista, kun se veettiin nurin, mutta kun se kaadettiin Suomen pelään kanssa, Suomen pelään vetiin sen toisenkin pelään nurin sinä. Olisi voinut antaa molemmille jäähdysperiasta siitä. Yleensä jo jatkoajalla niinku... Varsinkin tuommoinen peli niinku annettaa aika helposti pelata niinku. Että tuomari tuli tässä niinku olla sekaantumatta siihen, että ne antaisi niinku ratkoa sen pelin niinku pelaavalla. Niin ei olisi ollut vaadus, se olisi paljon tasoitunut jäähylle siitä esiin. Mutta niin se niinku mitään väärää, että Suomi niinku ei saanut jäähyä. Ei siinä niinku mitään ole tapahtunut mitään katastrofiakaan. Isä Suomi saa sen maalista tehtyä, se oli sitten siinä. Kotikirjoitus on murrettu. Eli turhasta veikkaista Suomi, tai niinku minimissä on pakko päästä finaaliin, niin sinne se meni ja voitti. On aika kova homma. Viimeiset 3 MM-kissaa ne kaikissa finaalissa. Niistä ajalta on voitto, avio ja voitto. Ja välissä vielä olympiakultaa siinä, niin... Aika niinku härski on nyt tuo niinku putki kyllä. On nyt tulee täyttymään onneksi tämä. Tää on heti niinku ensimmäinen tynnyri taas. Tosi härski on kyllä Suomen tuo voittoputki. Ja tuo joukkueen runko on niin... Tavallaan niin kovaa. Kun lähdetään taas vuoden päästä kotikisoihin, niin... Voitto olla varma, se on sama runko kasassa taas. Ellei sitten niinku hietäiset sun muut lopeta peliuria, mutta... Ainakin maajoukkueen ura, niistä en ota kantaa, mutta... Ne tulee olemaan samat niinku Manninen, Artikainen. Just nämä samat niinku... Artikaisen niinku pakassa Ella on niinku just niinku tyyli, että liikasta aina tulee muutama pelaaja, niin ne saattaa ne vähän vaihtua ne liikapelaajat. Se tulee olemaan Ohtamat, tulee olemaan tässä pakkina ja Pokka varmaan pakkina ja Lehto niinku Sveitsiin meidän tulee olemaan saatavilla. Ja Eurooppaan niin tulee olemaan 80% tästä samaa joukkue ensi vuonna. Aika lailla. Siinä on Ellää vaan NR-ukot Ellää, kun ne... Ymmärtämässä on niinku aina playerit kesken, ne Ellää. Ja sitten niinku SM-liigasta muutama ukko saattaa vaihtaa päittää aina. Sen kauden mukaan, mutta... Aina se runko on aina se sama. Aina tuli niin pari niinku... Aina pari kenttää ja pari paikkaa, pari aina valmiina tyyliin samat. Se on helppo lähteä rakentamaan sitä sitten. Mä saan tuon tynnyrin tänne. Mutta niinku... Kyllä se niin on, että... Nuoren päästä kisoissa taas on finaalissa pakko olla. Ei niinku Suomella niinku oikeastaan mitään muuta mahdollisuutta kuin olla finaalissa. Kaikki muu on niinku täysin katastrofi, jos ei oo finaalissa. Finaali häviö voi antaa anteeksi kyllä. Mutta ihan päätyä asti on mentävä kyllä. Se on vaan nyt hirmu painettaa sitten. Tavallaan hyvä nyt on. Ensimmäinen se pahin paino on nyt selätetty. Kirous on selätetty ja eka kotikisat on nyt niinku voitettu, niin nyt on sitten vuoden päästä helppo lähteä sitten. Tilanne on ihan käytössä samaa. Mutta sitten kun Jalosen soppari loppuu, niin sitten tämä tietty tulee alkaa alamäki sen jälkeen. Se on, kaikki kannattaa siihen varautua ehdottomasti. Jalonen tulee sitten lähtemään niinku... En tiedä lähteekö se mihinkään vai jatkaako se sitten Leijonissa, sitä ei tiedä kukaan, mutta... Se on ihan varma, kun se tulee sitten siirtymään sivuun, niin se on se varma, että niinku... Ei tule tuo sama putki jatkumaan, ei sitten millään. Niin kun tulee sitten uusi valmentaja... Niin se joutuu tavallaan aloittamaan niinku... Ei nyt ihan alusta kaikkea, mutta siinä joutuu niinku aloittamaan aika paljon alusta. Kyllä niinku kootsilla omia luottopelaajia sun muita ja sitten kaikki ei välttämättä lähde niin innokkaasti uuden valmentajan mukana. Tavallaan ottaa niinku eka niinku pari kisaa tai haetaankin. Ja hypeen mukaan, mutta sitten jos tuleekin kyykkäys tai pari, niin sitten alkaa olla, että ei tulekaan enää sitä porukkaa niinku samaa enää kisoihin. Alkaa niinku porukka kieltäytymään sitten.
Ihan varmaan, kun jalonen lähtee. Mä tiedän ulkoista, että tulee niinku, taso tulee tippumaan kuin lehmä häntä varmasti. Ihan sata varmaan on siitä. Tai vaikka silloinkin paistaisikin neljä joukkoa, niin ei... Tai vaikka finaali, niin se tulee se finaali tuli häviämään sitten, tai... Tullaan tippumassa niinku... Tai onkin bronssipeliä tulla joutumaan. En Suomi tulee niinku tippumaan sitä huipulta mihinkään, mutta... Varmasti joku notkahus on tulossa sitten kyllä. Niinku se on niinku mitään niinku... Kahta sannaa. Oho, täällä on vettä näköjään täynnä. Nyt onko jakso paistettu jääkiekosta? Tuomari farssi, mutta saimme jakolla melkeinpä tasaan ja jatkoajalla ratkesi, niin ei se niin katastrofi oo. Mutta ymmärrän kyllä, että niinku... Rapanko takana itkettään tuomarista, ymmärrän kyllä täysin sen. Vaikka nyt kuinka Suomi-fani on, niin se tyhmäkin näki sen tilanteen, kyllä se... Ensimmäinen se virhe käänti kyllä koko peli ihan täysin. Mutta joo, nyt tämä jakso päättyy. Tämä meikä lähtee nauhoittamaan geokesseriä ja... tekemään muita hommia. Mutta pitää kelippu korkealla. Nyt sitten, nyt kun tämä jakso loppu tähän ja kisat loppu, niin ei tule jääkikopaasauksia enää. Niin ketkä ei tykkää tuosta, että mä paasaan samalla aina jääkikosta, niin nyt se loppuu sitten. Jonkin ensi jakso on tullut joku pikku paasaus, ehkä jos joku uutinen tullut, mutta tuski. Eli jatketaan hommia. Elää saveita uudestaan. Joo, heippa. Ai että kun on hyvä. Ratto! Paskas housusta vaikaa. Leipä jonon kautta. Aatoksissa mitä vaan. Kohtas taas. Mä puikaan taas. Paskas housusta vaikaa. Leipä jonon kautta.